Tää on lattojen leikkaaminen. Ihan nätti. Jälleen kerran. Noniin, tehdään sit kodinhoitohuoneen lattia kuntoon, kun on laatat leikattu valmiiksi, niin ei tarvii enää kun lästi kurat lattiaan, niin saadaan sit joskus saumattuukin ja kaapit ja ovet paikoilleen. Joo, näin helppoa tää on. Ei muuta kuin laatottamaan vaan. Näitä hommia riittää maailman loppuun asti. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Niin, moro.